Kato! On se rattimies. On se Santtu semmonen rattimies, että... Niin, mulla pitää olla valmiina vetää semmoinen kärryjarrusta, jos tarvii. Kävästäänpä tekemässä intiaanikäännös tuolla. Täällä on semmonen Y-risteystyyppinen kääntöpaikka. Siinä on tosi huono ois peruuttaa mitenkään muuten mihinkään pistoon, mutta siinä on ihan ok linkuttaa tämmöisellä pakkaskelillä. Nyt on 3 raitaa pakkasta ja yhden kuorman tuossa vein jo tuohon sahalle ja auto rupesi hälyttämättä rengaspaine alhainen, että meni kivi läpi vetoosesta. Pisti reijän tuommoinen. Oli semmoista terävää mursketta. Niin. Siellä on nyt vajaa 3 kiloa enää ilmaa. Ja no oli tarkoitus tällä viikolla muutenkin nuo talavirenkaat ottaa pois ja laittaa. Meillä on kesäsarja tähän, niin sepä pitää tänään ajella sitten renkaan vaihtoa tuossa. Tuo on kyllä, on noista apuakin näistä rengaspainejärjestelmistä, että se rupesi auto itse herjaamaan, että alkoi paine laskemaan renkaalle. Siellä oli kivi mennyt läpi. Mutta katsotaanpa, tuolla semmonen linksautus ja sinne on tulossa toinenkin auto tuossa, niin mulla pitää nyt vähän katsoa, että kestääkö sillä tulla ihan sinne kääntöpaikalle asti sitten. Neljä astetta on nyt pakkasta ja tämä on vähän semmonen tie, että se on siinä rajoilla. Ihan ok on nyt hakea, mutta ei oikeastaan kestä paljon olla lämpimämpi keli, niin tämä on tosi ravalla. Ne on ollut nyt niin lämpimiä nuo päivät, että välillä on tämmöstä ihan hiekkatietä tosi hyvä mennä, mutta sitä on muutama semmonen märempi kohta tuossa. Täällä tulee jo puut sitten ja katsotaanpa tuo kääntöpaikka. Mysteerio. Näkee näistä jäljistä, että täällä on kyllä rattorilla ajettu päiväsaikaa. Kokeillaan me liipata tämä sitten näin aamupakkasella tasaiseksi tämä tie. Siinä olisi vähän koivuja, mutta noita havuja mulla on tarkoitus tuosta ottaa. Ja tämä kääntöpaikka on tämmönen, että tässä mahtuu kyllä 2 autolla kohtaamaan, mutta jos me otettaisiin keula tuonne, niin tosi tiukka olisi tuonne vänkärin puolelle tuon puskan läpi perrottaa. Ja jos me otettaisiin keula tuonne, niin sieltä olisi tavallaan ylämäkkeen tosi hankala. Ja tuolla on tuo koivu, että se tulee keulalla haitolle tuo koivu tuolta. Kyllä tässä paras on. Tuonnekin on vähän tuommoista piston tapaista, mutta siellä on kantoja ja isoja kiviä tuolla, niin nostetaanpa nyt vähän tasoja ylös ja kokeillaan lähteä linkuttamaan tässä ympäri. Otetaan ihan tuo pensikon viereen tuo kärry ja täällä on vähän näitä kiviä. Tämäkin jos sulalla kelillä tulee, niin se ei välttämättä täältä lähde nousemaan, kun tämä keula ottaa tänne alamäkkeen, niin se ei välttämättä lähde täältä nousemaan, jos tämä on liejulla. Nyt mulla pitäisi tuo kärryn kääntöpöytä saada tosi tuosta pensaan vieressä menemään tonne. Onko tämä nyt jo liian? Se ei ole kunnolla jäätynyt. Katsotaanpa päästäänkö me täältä. Se tuo justiin se suttaamalla nousi ylös, mutta se on justiin tämäkään ei oo kunnolla pakkasta. Menipä kerralla hyvin tuo kärry tuonne. Siis meni ihan nappiin tuo kärryn työntö tuonne. Tuo on vähän hankala tuossa, että
Kestääköhän sillä toisella autolla? Oli tarkoitus, että jos se ehtis tulla tänne, niin me voitais kahdestaan olla täällä kääntämässä. Se ei oo käynyt täällä lanssissa. Tarvittaessa pystyis olla toisella autolla kaverina, jos tässä joutuu tosi linkussa käyttämään tämä. Katsotaanpa. Joutuu todella linkussa käyttämään tämä yhdistelmä. Pitäisikö meillä käydä ihan ulkoa katsomassa? Tämä on tämmönen möyhelikkö ja nyt minä tästä vetän sen keulalla, niin mulla pitää katsoa kärryä, ettei se lähde tulemaan takaperin. Se menee muuten tuonne kiviin ja puihin tuo kärry. Niin, mulla pitää olla valmiina vetää semmoinen kärryjarrusta, jos tarvii. Tuo on kyllä vähän hankala. Se on kyllä rippeliauto se, mikä tänne tulee, mutta siinä kestää olla keventimet ja kaikki. Kaikki kyllä päällä, mutta sais tämä olla vähän paremmin jäässä tämäkin. Joudutaan vielä kerran työntämään tuota. Vielä enempi joudutaan käyttämään tässä linkussa. Sillä on vielä vähän kankeampi kärry perässä, kun siinä on... Se on vähän jäykempi siinä se kääntöpöytä. Katsotaanpa mahtuuko se tuo kärry tuolta aukeamaan. Tässä se saattaa tuo tilaa nimittäin. Minäpä nyt näytän mitä kun minä nyt vein auton, niin tuo kärry lähtee jonkun matkaa tulemaan takaperin perässä, mutta se justiin mahtuu tuosta kääntymään tuo, ettei se mennyt tuo peräellä tuonne puskaan tuo kärry. Pitäisköhän meillä tehdä silleen sitten, että tämä on nyt vähän hankala, kun täällä ei olekaan kovin hyvää kahdella autolla. Toki jos minä teen kuorman ja ajan tuonne. Pitäisköhän mulla ottaa tuosta päästä tämä kuorma. Käydäänpä katsomassa. Jos minä tästä nakkaan kuorman päälle, niin minä pystyn kyllä peruuttamaan tuonne. Tämä on vaan vähän tämmönen lillinki ja vähän pehmyt täältä. Minä pystyisin peruuttaa sitten tuonne piiloja. Pystyisikö se auttamaan sitten yhtään, jos tarvii siinä kääntämisessä? Ja tuonne, minä eka ajattelin, että minä peruutan tuonne ja se ajaa tyhjää auton tuonne. Sitten minä pääsen pois ja se voi sitten kääntää, mutta kun tuonne ei kyllä kestä kuormalla peruuttaa tuonne. No. Kyllä me tuossa päästään muljauttamaan. Niin. Katsotaanpa sitten miten ne tilanteet kehittyy. Joo, ootellaanpa toinen auto. Se saa mennä tästä keulaeesta tuonne ja Pahimolle oli pehmyt tästä. Sieltähän se justiin tulee. Pahimolle pehmyt tämä tie tästä. Täältä se on jo kovempi, että se pitää melkein... Oli tosi sitkas peruuttaa tuo
Renuukin tuonne, kun se pikkusen nostattaa tuonne. Niin. Tämä on melkein tänä aamuna otettava tästä näitä havuja, jos meinaa ottaa. Niin. Naftit on tilat. Naftit on tilat. Nyt me mahutaan tästä menemään pois eestä. Laitan tönkki päälle ja... polokastaan tätä toista reunaa nyt. Niin. Tarkoitus mullakin olisi tästä vielä ottaa tuo yksi nipullinen, mutta... mulla ei tarvinnut tässä muutama minuutti odottaa, että tämä toinen auto tulee, niin... minä en ruvennut tuota edes etunippua nyt tekemään. Kokeillaan nyt saada silleen, että saadaan autot ympäri, niin... tässä minun mielestä nyt kannattaa vaikka pikkusen kikkailla, että me saatais... pitääkään mulla vielä ottaa pitemmälle. Kuuleeko Santtu? No. Mahuutko nää käymään jo tuossa? Pitääkö ottaa vielä kauemmas? Hankala sanoa, mä en näe peilistä yhtään missä asti mä menossa. Minäpä tuun ulos. Joo, ne on niin lämpimiä nämä päivät, että ne ei enää jäävykö tästä vähän pinnasta nämä paikat. Niin. Santulla tulee kyllä hyvin nyt tänne tämä kärry. Pitää ottaa puhelu tuonne. Joo, sehän tuli tosi hyvin sieltä, niin... nostapa varalta tasoja, kun tässä on tämmönen vähän kohollaan oleva kivi tässä kohti. Tästä joutuu ajaa suoraan yli. Niin hyvin vaan täältä kun pystyy, niin keula pitäisi käyttää sitten tuolla alamäessä. Kestää joo vettä ihan, ja hyväkin, mitä enempi saa tänne laitaa, niin sitä parempi se on justiin. Käytäpä, kestäis tulla. Kokeillaanpa. Linksautetaan sitten, jos näyttää, että se ei... onko sulla kevennin päällä? On vissi. Joo. Linksautapa nytten pikku pakilla siitä, kun tämä on tosi junttura tämä kärry, niin jos me saatais mahdollisimman hyvin tämä... joo, nyt se siitä mahtuu menemään tonne. Siitä mahtuu menemään hyvin, ja... jos nupin saa jätettyä tänne, tavallaan tänne sisälaitaan, niin silloin kääntöpöytäkin jää mahdollisimman tänne laitaan. Niin... mahdollisimman loivasti, jos nyt ajat sinne pistoon, niin... justiin silleen, että tänne vasempaan reunaan jäisi tuo. Hei, tiedätkö mitä? Jos me nyt käydään nosturissa, nakataan kääntöpöytä, niin meillä ei tarvitse ottaa sinne pehmeälle edes sitä. Jos nyt, pitäisikö tehdä silleen varalta? Paitsi, että yltääkö tässä nuo tukijalat? Nostapa varalta keula ylös vielä sitä kanssa. Joo, nyt ei tarvi ottaa tänne. Tuo oli yllättävän pehmyt tuonne. Me tehdään nyt sillä lailla, että minä lähden nyt tekemään etunippua tuohon, niin se Santtu saa käännellä tuossa autoa.
kokeillaan sille, että mahdollisimman kuitenkin jouhevasti menisi tämä homma. Tuosta minä yllä jo hyvin vasta. Harvoin meillä pitää tällä lailla muljautua täällä. Kyllä me kokeillaan aina, että saapi käydä rauhassa hakemassa kuormat, mutta nyt nämä kelit ja nämä on semmoset, että tämä lanssi, että kannattaa 10 minuuttia vaikka vähän pelautua, että saatais täältä vielä kuorma haettua. Santtu kyllä saa tuossa käännettyä, ei se se ei ollut vaan käynyt täällä aikaisemmin, niin täälläpä ei tarvi enää lappua säästelläkään. Huomisaamuna lähtee viimeistään sitten loputtaan. Joo, tuommoinen muutos me tehtiin tuohon kääntämiseen. Se Santtu kävi tuossa vaiheessa tuolla nosturissa, niin sillä ei tarvinnut niin ottaa pitkälle sinne alamäkkeen keulaan. Koska siinä on semmonen riski, että se ei lähdekään nousemaan sieltä. Ja sitten pitäisi joko katkoa kärry irti, kokeilla nosturilla työntää se, tai sitten mulla pitäisi hinata. Niin se on helpoin kuitenkin tässä vaiheessa, että se Santtu tekisi itse tuo nosturilla tuon pikku kikan tuossa vaiheessa. Niin. Hyvän näköisestihän se sinne nyt kääntyi jo tuo. Niin se on, niin sitten siirtyisi tänne päähän.
Kuuluuko? On se rattimies tuo Santtu. Hyvin lähti kyllä liikkeelle siitä keulapäästä. Joo, siirrytään pois eestä, niin pääsee Santtu lastaamaan ja päästään itse sitomaan. Palataan! On se rattimies. On se Santtu semmonen rattimies, että pikkukikkailulla täältä vielä saatiin kuormia. Joo, tarkoitus on huomisaamulla tämä hakea tyhjäksi sitten. No loput havut ja koivut mitä tänne jää, niin jos ne sais vielä huomisaamuna, se näyttää kuitenkin pakkasta. Niin. Tämäpä olisi sitten selvä. Tämä on tämmönen tämä tie, että tämä pikkusen niinku on heikko runkonen tie, että tämä kyllä nyt pysyy vielä niin hyvänä, jos tämmöisellä kelillä käytään. Ja justiin tällä kello on nyt 7.22, että 6 ja 7 välillä kun tulee tänne, niin, tai tuossa 7 maissa, niin silloin se on parhaimmillaan tämmönen paikka tähän aikaan vuodesta. Tässä on vähän tämmönen märeemmän näköinen paikka, pitää vähän viettää kierroksia koneessa, että jos se tossa alkaa pätkimään tyhjää. Mutta hyvin kyllä tuli tuosta. Kyllä tämä kuulee, että kyllä tämä vähän joustaa tämä tie. Sen verran se on pehmyt. Ei silleen halakea eikä porsi, mutta kuulee sen, että se vähän antaa periksi tämä tie. Mutta ei siinä mitään. Katsotaanpa ensi videolla lisää sitten.